Heippa vaan. Ajattelin tulla tekemään teille pienen rumpurentoutuksen ja hoidon. Ja mä en sen kummemmin määrittele tätä hoitoa, vaan sinä voit asettaa tälle hoidolle itse intention, mihin toivot hoitavaa, parantavaa, eheyttävää energiaa. Energia kyllä osaa liikkua juuri sinne, minne sen kuuluu. Sä voit vaan sulkea silmät ja ottaa hyvä asennon, mennä vaikka pitkäkseen ja vaan fiilistellä ja vastaanottaa. Tushya shaki namata ya shuki namatu ni Tushela ya kamya turana ya naho ahi Tushela ya tana ya mahi Nale ya mohamu ahi Oh.
Jatku nama tarati esokini ajo. Hatro traki amora ja tana mahi erasari ja nakotru ja tarani ja toro ja laajo. Ushattari miana ma ja tora ja nore hanno yorohi. Shunra ja tarami kanan zara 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 na ja Yato ataya maa ushena ayako odo tari nariki sari iya turku sukuru iya mu uru undri atri shayatarani yata are alik tri is unim tri ika moi shayana maare isari tushtariyana maa tushtariyana Kiitos, kiitos, kiitos. Toivottavasti nautit tästä pläjäyksestä. Muistahan juoda vettä tämän energiapläjäyksen jälkeen ja me nähdään taas. Moikka!